No niin, terveiset täältä Nöstön koululta ja tulin just tänne kotisaarelle ja kävin Nauvon K-kaupasta hakemassa mulle lähetetyn paketin. Ja mä oon huomannut, että kun teiniäni on seurannut, että tämmöiset unboxausvideot on niin kuin suosittuja, niin mä ajattelin, että mä saan sen verran harvoin paketteja, vaikka tämänkin tosiaan itse tilasin, mutta sitten on sen verran aikaa, että mä edes muista, mitä täällä on. Mutta tää on tämmönen firma kuin Avatermos, joka Suomessa on 2 tämmöistä firmaa, Rautanyrkki ja Avatermos, jotka myy nuohousvälineitä. Ja tällä kertaa sitten tilasin Avatermokselta. Tuli tuolta matkahuollon kautta. Tää on aika kevyt paketti. Ei ole kuulia sisällä ja tällainen mukava väljästi pakattu, mutta eihän täällä mitään rikki menevää ole. Ja sitten vähän katsellaan, mitäs sitä on tilattu. Jaha, meinaa itsekään muistaa. Yllätys, erikokoisia harjoja. Ja tässä on nyt vähän erilaisia juttuja. Mä otin pikkusen isomman tämmöisen metalliharjan kuin mitä mulla on. Täällä on hyvä vedellä noita isoja tiilipiippuja. Mukava joustava. Tähän tulee köysi ja sitten tulee kuula tänne toiseen päähän. Tää on sitten myös tarkoitettu tuohon laskuharjalle. Itse asiassa tämä on tämmöistä vähän jäykempää muovia nyt, mutta mä tilasin tämän sen takia, kun mä luulin, että mä hukkasin tämmöisen vastaavan harjan, mutta enpä hukannutkaan. Sitten mä palaan noihin vielä, kun täällä on niihin noi vaijerit, mutta sitten tämmöisiä pikkuharjoja. Tää on mun favorite ja kiva kun sai punaisena. Tätä mä käytän paljon joka ikisessä tulisijassa. Se roikkuu tuossa mun työhousuissa. Ja sitten tämmönen niin sanottu patteriharja. Täällä saa näpsästi vaikka jotain noita hellojen niitä reunoja tai mihin nyt tarvii ylettyä sitten suoralla varrella. Mutta sitten täällä on 2 tämmöistä niin sanottua vaijeria, vaikka nämä kylläkin on muovia, perlonia. Tässä on, jos en ihan väärin muista, niin 10 ja 8 milliset, ja ne on sitten tarkoitettu näille. Ja mulla on tämmöinen vastaava olemassa, kylläkin, mutta se on pikkusen liian jäykkä, ja mä halusin tämmöisen vähän löysemmän perlonin, ja päädyin ottaa näitä sitten 2 sitä varten, että tämän voisi tehdä sillä lailla, että tämä harja olisi täällä niinku toisessa päässä ja sitten toi toinen harja toisessa päässä. Näin, niin kuin mulla on tällä hetkellä, mutta sitten siinä on aina se, että kun tällä päällä putsaa, niin täytyy varoa sitä toista päätä, ettei se johonkin osu, niin tämä minimoi sitä mahdollisten nokijälkien tuloa sitten. Ja se, mikä tässä nyt on se juttu, tämä on tosi joustava. Tämä on joustavampi kuin se, mikä mulla on tällä hetkellä. Ja tällä saa esimerkiksi tosi näpsästi porimatista tai muissakin nykyään on aika paljonkin erilaisissa takoissa ja muissa mun mielestä pönttöuunissa voi olla semmoinen systeemi, että mennään sieltä niin kuin tuhkaluukun alta löytyy sitten ne kanavat ja pitää sieltä niin kuin saada se harja taivutettua sinne sivukanavaan. Niin mä toivon, että tämä on nyt sitten niin paljon joustavampi kuin se mikä mulla on, että no niin, innolla odottelen, että pääsen kokeilemaan näitä sitten käytännössä. Ja nuohouksia voi tilata talvellakin. Mä yritän kerätä aina tietyltä alueelta muutaman. Tai sitten jos on kiireellinen tapaus, että on joku tämmöinen, että savut tulee sisään tai muuta, niin sitten mä yritän järjestää nopeammin sitä aikaa. Mutta uusilla vehkeillä nuohaamaan. Jee! Moi moi!